Hei, olen Suvi Perttula, Jamkin kirjaston informaatikko. Kerron teille lähdemerkintöjen teosta Jamkissa. Hyödynnän tässä esityksessä Oppariblogiin tulleita kysymyksiä ja Jamkin raportointiohjetta sekä kansallista lähdeviitestandardia SFS 5989 lähde- ja tekstiviitteitä koskevat ohjeet. Tässä on esimerkkejä Oppariblogiin tulleista kysymyksistä. Minulta kysytään muun muassa Google Booksin teoksista, siitä onko parempi viitata koko sivustoon vai sen tiettyyn alasivuun ja miten netistä löytyvään kuvaan viitataan. Opiskelijat voivat kysyä myös kirjaston tietokannasta löytyvän lähteen viitteestä, terveysportin aineistoista tai vaikkapa tilastosta, jonka tiedoista ei saa selvää, voiko sitä käyttää lähteenä opinnäytetyössä. Entä voiko tiivistelmään viitata? Aika paljon tulee kysymyksiä viranomaisten tai muiden arvostettujen toimijoiden verkkosivuista tai sivustolla olevista osioista, esimerkiksi verkkokirjoista. Sovellamme kansallista standardia monenlaisiin tietolähteisiin, asiakirjoihin, julkaisuihin, patentteihin, kartta-aineistoihin, painotuotteisiin, taideteoksiin, erilaisiin sähköisiin lähteisiin, e-kirjoihin, e-lehtiin, tietokantoihin, tietokoneohjelmiin, sähköisiin asiakirjoihin, musiikki- tai kuva- tai elokuvatallenteisiin, sähköisiin viesteihin ja blogeihin, tutkimusaineistoihin ja jopa lakilähteisiin. Standardin lisäksi tukeudumme usein tutki- ja kirjoita kirjan neuvoihin. Lähdeviitestandardi perustuu vuonna 2010 julkaistuun kansainväliseen standardiin ISO 690. Jamkissa on käytössä tekstiviitteet eli tietolähteeseen viittaava suppea merkintä tekstin seassa. Lähdeviitteet kootaan luetteloksi opinnäytetyön loppuosaan. Käytämme tekijän nimi- julkaisuvuosijärjestelmää, jota kutsutaan lähdeviitestandardissa Harvardin järjestelmäksi. Lähdeviitteiden idea on siinä, että niiden avulla lukija voi tunnistaa lähteen ja saada sen halutessaan käsiinsä. Lähdeviite kertoo lukijalle, millaisesta lähteestä on kyse ja antaa käsityksen sen luotettavuudesta. Viitteessä erityyppiset tiedot on erotettava selvästi toisistaan välimerkein tai typografisin ratkaisuin. Esitystyyli on kunkin organisaation päätettävissä. Lähdeviitteen periaatteena on selkeys, yksinkertaisuus, ymmärrettävyys. Viite, joka on opiskelijalle helppo. Pakollisia tietoelementtejä mahdollisimman vähän, mutta kuitenkin riittävästi. Väkäset ja muut vastaavat merkit pois, samoin saatavissa ynnä muut sellaiset ilmaisut. Suora sanajärjestys on käytössä tekijöiden nimissä, epäsuora sanajärjestys on käytössä tekijöiden nimissä lähteiden aakkostuksen vuoksi. Muuten viitteessä käytetään suoraa sanajärjestystä. Tässä pikaohje lähdeviitteen teosta. Tämä soveltuu erityisesti kirjalähteisiin. Ensiksi tulee henkilötekijän sukunimi ja etunimen alkukirjain, toiseksi julkaisuvuosi, kolmanneksi lähteen nimi tai otsikko, neljänneksi painostiedot, sitten kustannuspaikka ja kustantaja, ei siis kirjapainon tietoja. Sitten voi olla huomautuksia, täsmennyksiä, viitattu päivämäärä ja internetosoite, jos on kyse sähköisestä lähteestä. Henkilötekijöistä tulee Oppariblogiin säännöllisesti kysymyksiä. Ne voivat koskea tekijän nimen kirjoittamisasua, ristiriitaisia tekijätietoja lähteessä, tekijöiden määrää tai maksimimäärää ja nimien aakkostusta ja kaikkea mahdollista, mitä lähteissä tekijöistä kerrotaan.
Lähdeviitteiden laadinnan kannalta kysymys siitä, kuka on tekijä, on oleellinen. Lähdeviitestandardi määrittelee tekijäksi tahon, joka on pääasiallisesti vastuussa lähteen intellektuaalisesta sisällöstä. Musiikkiteoksissa säveltäjä merkitään yleensä tekijäksi. Standardin mukaan lähteet, joilla on yksi tekijä, sijoitetaan ennen niitä lähteitä, joiden viite alkaa samalla tekijän nimellä ja joilla on monta tekijää. Jos 2 tai 3 tekijää on samassa tehtävässä, samassa funktiossa lähteessä, kaikkien nimet mainitaan. Jos tekijöitä on enemmän kuin 3, kaikkien nimet mainitaan, jos mahdollista. Julkaisuvuodesta tulee blogiin aika lailla kysymyksiä. Maailma on täynnä lähteitä, joissa ei kerrota, milloin ne on tehty. Julkaisuvuosi merkitään tekijätiedon jälkeen viitteen toiseksi elementiksi. Jos julkaisuajasta ei ole hajoakaan, merkitään ND eli no date. Saman tekijän lähteet järjestetään aikajärjestykseen ja tarvittaessa käytetään vuosiluvun kanssa pienaakkosia erottelemaan lähteet toisistaan. Lähteillä voi olla kimurantit nimet tai tarjolla on useita vaihtoehtoja. Voiko virallisia lyhenteitä tai vakiintuneita nimityksiä käyttää lähteen nimenä lähdeviitteessä? Lähteen nimi merkitään samassa muodossa kuin tietolähteessä. Epäkäytännöllisen pitkän nimen voi lyhentää Jamkissa tosin vain tekstiviitteessä. Pois jätetyt sanat korvataan 3 pisteellä. Alanimi tai alanimeke merkitään, jos se antaa olennaista tietoa lähteen sisällöstä. Jos lähteellä ei ole henkilötekijää, aloitetaan viite lähteen nimellä. Tyypillisesti tämmöisiä lähteitä ovat tietosanakirjat ja muut samantyyppiset aineistot. Ja lähteet, jotka ovat syntyneet useiden tekijöiden yhteistyön tuloksena, eikä kenelläkään ole johtavaa roolia tekijänä, näin sanoo standardi. Eli useimmat elokuvat, videot ja lähetykset ovat tällaisia useiden tekijöiden yhteistyön tuloksena syntyneitä lähteitä. Opiskelijat kysyivät myös opinnäytteiden lähdemerkinnöistä sekä tieteellisissä lehdissä julkaistuista artikkeleista. Sivunumeroista tai niiden puuttumisesta kysytään aika usein. Tallennetyyppi ilmoitetaan vain harvoin, esimerkiksi jos on kyse esimerkiksi AutoCAD-tiedostosta tai muusta teknisestä toteutuksesta. Julkaisun laji ilmoitetaan lähes aina, esimerkiksi opinnäytetyö ylempi AMK. Painostiedot ovat pakollisia, jos ne ilmoitetaan lähteessä. Kirjoissa ilmoitetaan julkaisupaikka, eli kustantajan kotipaikka ja kustantajan nimi. Lehdissä esimerkiksi lehden nimi, numerot, sivunumerot. Julkaisusarjatiedot voidaan lisätä viitteeseen, mutta ne eivät ole pakollisia. Tiedot merkitään siinä muodossa, kun ne ovat julkaisussa. Lähdeviitestandardin mukaan tunnisteet, esimerkiksi ISBN, ISSN ynnä muut vastaavat, merkitään viitteeseen. Jamkissa niitä kuitenkaan ei ole merkitty. Joistakin tietolähteistä ilmoitetaan tarkka julkaisuaika, esimerkiksi lehden julkaisupäivä tai radion tai TV-ohjelman lähetyspäivämäärä. Standardin mukaan aika ilmoitetaan järjestyksessä vuosi, kuukausi, päivä ja jos tarpeellista tunnit, minuutit, sekunnit. Jamkissa kuitenkin käytetään suomalaista merkintätapaa päivä, kuukausi ja vuosi.
Lähdeviitteeseen voi myös lisätä muita olennaisia tietoja. Standardin mukaan muut tiedot voidaan lisätä sopivimpaan kohtaan lähdeviitettä. Viittauspäivämäärä ei mietitytä opiskelijoita kovinkaan paljon, mutta nettiosoitteista kyllä kysytään. Yksi vaikeimpia asioita on, miten viitata toimitetun julkaisun lukuun. Kokoomajulkaisun luvuillahan on eri kirjoittajat. Standardin mukaan toimittajan, kääntäjän tai muun tietolähteen tuottamiseen osallistuneen henkilön nimi ja rooli voidaan merkitä tietolähteen nimen jälkeen, jos lähde on siten helpompi tunnistaa tai jos tällä tiedolla on merkitystä lähdeviitteen kannalta. Ohjaajan, tuottajan ja niin edelleen rooleihin liittyvät henkilönimet voidaan ilmoittaa, jos niillä on erityistä merkitystä viitteen kannalta. Jos lähde on luku toimitetussa julkaisussa, toimitetun julkaisun nimen eteen merkitään julkaisussa. Tietokannoista voi napata viitetietojen aihioita. Tai viedä viitteiden hallintajärjestelmään. Esimerkiksi tässä meidän Janetissa on RefWorks, EndNote Web ja EndNote mahdollisuudet. ABI-Inform tietokannassa on Cite-komento, jossa viittaustyylin voi valita. Ja tästä voi sitten kopipastata sen omaan lähdeluettelonsa. Täällä on paljon erilaisia tyylejä. Harvardiakin on erilaisia, Harvard ja British Standard. Ja tässä on ISO 690, johonka se kansallinen standardi perustui. Ja vielä Vancouver oli jossakin tutkijakirjan jossakin mainittiin, että sähköiset lähteet kannattaa tällä. Tässä tulee näköjään tämmöinen numero tuohon eteen, että se ei ehkä ole kaikissa tietokannoissa tämä Vancouver tämän näköinen. Myös EBSCO-kustantamon tietokannoissa on Cite-komento. Täältäkin löytyy lähes 10 erilaista lähdeviitemallia. ABI-Informissa oli noin 35. Myös ihan tavallinen Word antaa mahdollisuuden lähdeviittausten tekoon. Täällä viittaukset välilehdellä on lisälainaus, jolla voi lisätä tekstiviitteitä. Ja sitten voi valita erilaisen tyylin, millä se tekstiviite ja lähdeviite tehdään. Ja sitten voi tehdä lähdeluetteloin lähdeviitteistä tähän. Esimerkiksi Wordillä tehty lähdeluettelo APA-mallin mukaan näyttää tällaiselta. Ja Harvard-mallisena tällaiselta. Tässä on opiskelijan kysymys. Miksi opinnäytetöiden viittaustyylitiedostoja ei löydy avoimena tyylitiedostona? Mitä varten tyylitiedostoja on niin paljon erilaisia, ketä se palvelee?
Ei ainakaan opiskelija, kun ei voi käyttää näitä ohjelmia ilman, että lopuksi sitten kuitenkin säätää sen lähdeluettelon kuntoon. Tilanne tosiaan tällä hetkellä on se, että lopuksi lähdeluettelo on vielä tsekattava ja muokattava. Lähdeviitteiden hallintajärjestelmästä on kuitenkin apua, ja kuten opiskelijan linkkivinkistä huomaamme, sovelluksiakin löytyy useita. Ongelmia, joita olen huomannut näissä sähköisissä järjestelmissä, on esimerkiksi se, että minkä tyyppinen lähde. Se on vaikea valita. Ei voi itse muokata lomaketta, esimerkiksi lisätä haluamien asioita lomakkeen eri kentiksi. Esimerkiksi Wordissä, kun lisään tänne viittauksen, lisää lainaus, lisää uusi lähde. Täällä on kirja ja siinä on erilaisia kenttiä. Riippuen siitä, minkä lähteen tyypin valitset, tulee näkyviin erilaisia kenttiä. Aina ei osaa näistä valita oikeita, näistä puuttuu aika lailla erityyppisiä lähteitä. Ja sitten kun valitsee jonkun, niin siinä ei välttämättä olekaan sitä kenttää, mikä olisi tarvis. Olisi hyvä, jos tänne voisi luoda semmoisen lomakkeen, missä vaan olisi kaikki kentät samassa ja yhdessä tiedonlähdetyypissä. Webworksissa olemme kokeilleet, että muokkaamme sieltä niitä omia tyylejä, mutta sieltäkään ei saa yhtä yhteistä tyyliä, vaan pitäisi jokaiselle tiedonlähdetyypille tehdä omansa. Se on hyvin työlästä, emmekä ole siihen vielä täysin ryhtyneet. Kun tietokannoista saa siirrettyä lähdeviitteet omaan lähdeluetteloonsa, niin sieltä voi tulla ylimääräisiä sanoja tai vääriä välimerkkejä viitteeseen. Sama viittausjärjestelmä voi joskus antaa eri tietokannoissa erilaiset lähdeviitteet. Lähdemerkintätapojakin tärkeämpää on kuitenkin se, että opiskelija etsii opinnäytetyöhönsä monipuoliset lähteet. Tässä pätkä Jamkin avoimissa oppimateriaaleissa lähdeviitteiden pikaohjeessa olevaa tekstiä. Kiitos!